10 kappaletta näitä euron juustoja. Juotavaa saisi olla. Ei tarvii juotavaa. Tässä kaikki. Joo. 10 euroa toinen luukki. Kiitti. Siinäpäs olisi keskiviikon syömingit. 10 chipaletta euron juustoja. Mä en muistakaan, milloinkohan mä oon viimeksi muuta euron juustoja syönyt. Siitä on aikaa. Todellakin on pitkä aika. Mut nämä on ihan semmosia näppäriä syötäviä. Euron maksaa kappale ja näiltä kun 10 heittää hetulla, niin minä uskon, että et. Aha. Pärjäilee taas vähän aikaa. Eihän nämä nyt mitään erittäin niinku semmosia erittäin erikoisen herkullisia ole, mutta kyllähän näitä nyt nälkäänsä syö. Nyt on niin kuuma päivä, oikein helle päivä, että ei voi ruveta kyllä ruokaa laittamaan. Terveisiä vaan Mr. Fixinille sinne Kanadaan. Tämmönen pätkä tähän keskiviikkoon. Minäpä jatkan. Tai pikemminkin aloittelen. Aloittelen syöpöttelemään tätä settiä tässä ja tällä lailla. Mulla on tuolla takaosassa kylmä laukku. Siellä on sitten Litlin vissyjä, niitä saskioita. Se on kyllä kätevä. Kylmä laukkuun tempaseen vaan niitä ja sieltäpä on sitten mukava pitkin päivää. Pitkin päivää juopotella. No niin, yksi on mennyt jo. 9 jäljellä. Euron juustot toimivat ainakin jollain lailla. Oikein mukavaa ja lämmintä keskiviikon jatkoa ihan jokaiselle tasapuolisesti. Laittakaapas muuten kommenttia, mitäs mieltä olette itse näistä euron juustoista. Onko nämä mistään kotoisin? Tykkäättekö syödä? Jees, näihin kuviin ja tunnelmiin. Heipä hei!